Moikka, mä oon Salomairi Secdatacomilta ja tänään mä oon puhumassa teille audiokorsin tuotteesta, jonka he ovat viime aikoina julkaisseet. Eli kyseessä on RXV81 Soundbar ja RX-Pad, joilla saadaan toteutettua neuvotteluhuoneet Microsoft Teams-ympäristöihin. RXV81 on tämmöinen soundbar-laite, jossa löytyy kamera ja 6 mikrofonia laitteesta ja myös integroitu kaiutin. Sen lisäksi HDMI-liitäntä varten ja laite on erittäin helppo asentaa tuonne neuvotteluhuoneeseen. Sen lisäksi otetaan tämä RX-Body, eli tämä kosketusnäyttö. Tämä asennetaan sinne pöydälle neuvotteluhuoneeseen ja täällä on Ethernet-kaapeli, joka kytketään verkkoon. Nämä kaksi laitetta kun paritetaan, niin saadaan ohjauspaneeli sille huonelaitteelle sinne neuvotteluhuoneeseen. Audiokodessa on lähestynyt näitä MTR-laitteita Android 12 käyttöjärjestelmällä, joka tarkoittaa sitä, että näihin saadaan viimeisimmät päivitykset laitteeseen ja ollaan sen tietoturvan kanssa aina ajan tasalla. Ja jos nämä kiinnostaa, olkaa ihmeessä yhteydessä meihin Secdatacomiin, ne mielellään kerrotaan lisää ja autetaan asiassa eteenpäin. Kiitoksia.